Ei nyt saivarella. Tässä on ollut käynnissä aikamoiset siivoustalkoot siellä somessa. Että kyllä jos mä olisin pääministeri, niin kävisin nyt perusteellisen pesän selvityksen tämän hallituksen ministereiden osalta. Ei nyt saivarella. Kun me tiedetään, että tänä päivänä kerrosina laitettu, voi tulla mikä tahansa hetki sinne kummittelemaan. Mikä tahansa hetki sinne kummittelemaan. Mikä tahansa hetki sinne kummittelemaan. Ei nyt saivarella. Tässä on ollut käynnissä aikamoiset siivoustalkoot siellä somessa. Ja kyllä jos mä olisin pääministeri. Ei nyt saivarella. Niin kävisin nyt perusteellisen pesän selvityksen tämän hallituksen ministereiden Ei osalta. nyt saivarella. Ei nyt saivarella. Kun me tiedetään, että tänä päivänä kerrosina laitettu, voi tulla mikä tahansa hetki sinne kummittelemaan. Mikä tahansa hetki sinne kummittelemaan. Mikä tahansa hetki sinne kummittelemaan.